Привет! Tässä videossa katsotaan, mikä on väistyvä vokaali venäjän kielessä ja miten se vaikuttaa erilaisten sanojen muotoihin. Eli venäjän kielessä on sellaiset väistyvät vokaalit kuin o ja je tai jo. Ja jos katsotaan nyt muutama esimerkki. Rinak-sanassa te näette, että on olemassa o-vokaali kahden viimeisten konsonantien välissä. Mutta sitten jos me lähdetään taivuttamaan sitä sanaa narinke, rinki, rinku, tämä o sitten lähti johonkin. Sitä ei olekaan enää sanamuodossa. No sitten sanassa siis tra taas ei ole mitään väistyvä vokaalia. Eli siinä lopussa on konsonantit, niiden välissä ei ole mitään. No sitten sellaisessa muodossa kuin siis tjor. Tulee taas jo T ja R, eli kahden viimeisten konsonanttien väliin tulee vokaali jo. Ja vielä yksi esimerkki, pisnja-sana, niin taas siinä kahden viimeisten konsonanttien välissä ei ole vokaalia, mutta muodossa pisjen j ilmestyy siihen. Ja jos te nyt tarkasti katsotte näitä sanoja, niin huomaatte varmaan, että tämä väistyvä vokaali o tai j tai jo ilmestyy silloin, kun sanalla ei ole päätettä. Ja aina jos päätte on, niin sitä vokaalia ei ole siinä. Niin nyt katsotaan tarkemmin niitä sääntöjä. Eli maskuliineilla se menee niin, että jos sana päättyy nominatiivissa kahden konsonanttiin, joiden välissä on o tai j, niin tämä o ja j tai j väistyy, kun sana saa päätteen. Eli kaikissa näissä sanoissa, rynak, otets, Pavel, ветер, niitä on oikeastaan aika monta, sana päättyy sellaisen ryhmään, jossa on kaksi konsonanttia lopussa ja niiden välissä on o tai j. Eli tässä katsotaan aina kolme viimeistä kirjainta. Jos kaksi niistä on konsonantit ja niiden välissä on o tai j, ja se koskee vain o ja j kirjaimia, niin silloin kun me lähdetään taivuttamaan sitä sanaa, jos sana saa päätteen, niin väistyvä vokaali väistyy. Eli esimerkiksi sanasta rynak tulee rynki. Ja tämä menee siis aina, kun sana saa päätteen. Sen ei välttämättä tarvitse olla monikossa tai jossain tietyssä muodossa, vaan aina jos on pääte, niin väistyvä vokaali lähtee pois. Rynki, otets, abatse, Pavel, Pavlu, ветер, ветра. Eli konsonanteilla tämä o ja j on olemassa perusmuodossa, mutta se lähtee aina, kun sana saa vokaalin loppuun, eli päätteen. No feminiineillä ja neutreilla se menee tavallaan toisinpäin. Jos vartalo päättyy kahteen konsonanttiin, niin monikon genetiivissä o ja j ilmestyvät kahden viimeisten konsonanttien väliin. Esimerkkinä, kun katsotaan, se sitten tulee selkeämmäksi. Eli feminiineillä sitä väistyä vokaalia perusmuodossa ei ole. Ja se ilmestyy vain monikon genetiivissä, koska vain silloin nämä sanat ovat ilman päätettä, eli päätettömiä. Eli siis tra, akno, kuhnja, lampačka. Niin kuin näette, tässä näissä kaikissa on pääte olemassa, joten siellä ei ole väistyvä vokaalia. Mutta jos me taivutetaan niitä monikon genetiivimuotoon, niin sieltä on pääte lähtenyt, eli se on pääteton muoto, niin silloin siihen kahden viimeisten konsonantin väliin ilmestyy se o tai j. Siis tra, siis tjor, akno, akon, kuhnja, kuhonj, lampačka, lampaček. Eli tässä on se sääntö. Tämä on se, mikä väistyvä vokaali on. Se tulee aina,
tai ei aina, mutta jos se tulee, niin se tulee silloin, kun sana päättyy kahden konsonantin ja sen jälkeen ei tule päätettä. Mutta niin kuin kaikista säännöistä on poikkeuksia, eli on olemassa sanat, jossa sitä väistyvä vokaalia ilmiötä sitä ei vain tapahdu, niin kuin karta, kart, igra, igr, miestä, miestä. Mutta pääsääntöisesti se menee näin, niin kuin tässä säännössä sanotaan. Спасибо за внимание!